Niin, tulkaahan tänne. Minäpä näytän teille, miten tehdään proteiinipirtele. Melkein tuosta on tämä proteiini. No. Aloitetaan ihan yhdellä lusikalla sinne. Siinä on semmoista 150 grammaa proteiinia sitten. Sekoitellaan kunnolla vaan suoraan. Ei liikaa saa nestettä. Sitten vaan shakerin korkki kiinni. Ja... crinkle cuts. Siinä on proteiini pyritellään vaan. Oh! Katsokaa, kun proteiini vertaa. Tämä tässä on Kalle! Olen Kalle-Pekka Lumpo. Ja minä päätän, mitä sinä teet tänään. Terve! Vessassa on Kalle-Pekka. Kalle-Pekka on kakaalla. Nolo! Jaa, miskähän mulla on hauska kiintyssä? No, se valitettavasti johtuu si... Tää, että kävi äsken paskalla ja jaksin nostaa housuja takas jälkeen, kun ajattelin ottaa toista housuja, kun lähes se kunto sille tekemään penkki. Nyt se on semmonen homma, että... mulla on tässä ollut viikset 10 päivää marraskuusta. 11 on tänään, tuli täyteen, mutta... on pakko leikata. Hei, moro vähän! Mitä helvettiä? No pakko se vittu on, kun oikeesti. Ahista. En voi tietää, kun ei kasvaa. No ei, kun on semmonen setämies olo koko ajan joka paikkaan, kun menee. No ei, vaan setämies olo. No äijä on setämies. Totta. Niin. Ei, kun nyt lähti. Kyllä minun mielipide on se, että kyllä pitäisi olla pitemmät viikset. Ei vittu, nyt saa puhelin. Siellä on uusi duuni. Uusko sen Tero? No morjesta. Okei. Okay. Joo. Niin kyllä. Kyllä. Joo kyllä. Niin. Kyllä. Joo, ei mitään. Sehän tää on. Kyllä. Kyllä. No niin hyvä. Ei mikään varma. No, ritmu heitän. Kalle, on virhe olla ottamatta. Minäpä kerron sulle, mitä on ottaa ja mitä ei. Oho! Kyllä mä sanoisin näin, että aikuinen mies ja suomalainen mies, niin kyllä kannattaa olutta juo, että varsinkin kuntosalan jälkeen niin hyvä palautus on. Ja on kuullut semmoiset, että jos ennen salia ottaa kaljen, niin nousee penkissä pikkusen enemmän kuin normaalisti. Tätä pikku boostin saa sitä yhdestä kaljen. Aamulla kempille juon kahvia, syön elovena, hiutalle poroa, otan purkista setamaan tapua ja lähden samantien katsomaan. Ota samantien uusiksi.
Miksi? Läpälle. Ovessa mulla on magneetti ihalle niitä, kun kultettaa pukettiin kaupasta muutaman alueen. Ei tätä happia nopeasti tästä. Uusiks! Ei pysty. Uusiks! Ei vielä. Pitää armata vähän aikaa happia, on sykeä. Mä otan tuolta. Tuolta lähtee. Nyt on aikaa. Nyt on aikaa. Yksi verse aikaa ottaa. No niin, ja sitten. Are you ready to fucking rap? Aamulla kämpillä juon kahvia, syön elovena hintalle puroa. Otan purkista zetämään tavuja ja lähden samantien katsomaan telkua. Jakapin ovessa mulla on magneetti ihalle niitä, kun kultaista bukattiin. Kaupasta muutama olue hakisin kämpiltä ulos, et vain fuck yeah. Jos tarvitsemme ruokaa, se kynsiä tai juon kahvia. Mun rahapussis ilmaa, mut onneksi on kela. Idiotinen. Unbelievable. I don't give a fuck. Voi vittu kameralle! Hei vittu kun lentää! Maksimaalle kiitos suoritettu! Maksimaalle vauhti saavutettu! Juu! 160 sataa sen alueen! Poliisit, ottakaa kiinni! Onko sinä äijä? Onko minä äijä? Mikä on elämän tarkoitus? Katsoko minä televisio? Ihan kauhean näköinen. Elämän tarkoitus löytetty. Meillä on vähän löylyä. Ota löylykaahan valmiiksi. Olisi voisi.